Miro, tänään ekaa kertaa kotona askiin. Onko kiva? On. On tätä on odotettu jo pitkä kesä. Onko teillä löytynyt yhteinen huumorin sävel kopissa ja miten homma toimii ryhmän keskuudessa jää ja treenien ulkopuolella? Vähän ehkä liiankin hyvin löytynyt, että siellä on koko koppi täynnä huumorimiehiä, niin se on väliin pelottavia ne jutut, mitä siellä tulee. Selvä. Sulla ei ole paljon minuuttia nyt alla harkkakaudella. Luuletko, että pääsit nopeasti rytmiin kiinni? Meneekö kokemuksella? No toivottavasti ainakin, että kyllä niin kuin tähän mennessä ei ole onneksi tarvinnut kauhean montaa peliä, että olisi päässyt rytmiin mukaan. Viime peli nyt oli vähän rytminkaavia hakemista ja totta kai vauhin kanssa ja kaikkea muuta, mutta kyllä se tulee sitten pikkuhiljaa. Eka peli tuntui ihan hyvältä kuitenkin. Joo, ihan orret. Paris viime matsissa on ollut tämmöisiä synkkiä hetkiä matsia alkupuoliskolla ja ottelu on vähän lässähtänyt siihen, niin miten tämä korjataan? No, tulos ei saa heilottaa meitä silleen, että sanotaan, että 1-0, 2-0, 3-0 häviöllä, niin se ei saa heilottaa meitä mihinkään suuntaan. Että pitää vaan sitä omaa systeemiä luottaa siihen ja hakea sieltä se peli takaisin ja kääntää sitä kautta. Tänään kuitenkin varmaan pyritään siihen, että ei olla tappiolla. Joo, ei todellakaan. Vaikka puhutaan harkkamatsista, niin tänään on kuitenkin kyseessä kenraaliottelu sekä kotimatsi, niin onko helpompi syttyä harkkakauden alussa kuin harkkakauden alussa? On siis, en mä ainakaan havainnut itselläni enkä noilla muilla jätkillä, että olisi niin vaikeaa syttyä millään tavalla niin yhteenkään peliin. Peli on aina peli, että mieluummin aina pelataan kuin reenataan. Että onhan se niin kuin tuplasti kivempaa niin kuin pelata ja nyt varsinkin kenraalia kotona, niin en mä sano, että se ei mitään ekstra latausta niin kuin pystyy laittaa, koska se on kuitenkin se on peli kuin peli niin kuin siinä missä muutkin. Miksi tänään pitäisi tulla hallille? Saadaan mökki täyteen ja hyvä meininki. Kenraali on kuitenkin aina se kenraali. Tästä sarjasta lähtee ja toivottavasti tosi pitkä kausi. Jees, kiitoksia. Kiitos. Tsemppiä peliin. Kiitos.